Kylsin tubettaja toivottaa hyvää pyhäpäivää ja sunnuntaita sellaista. Sauna on jo päällä ja ollut jo sen verran aikaa, että en viittinyt nyt sinne mennä tekemään tätä yllätysmakutestivideota näin niin kuin sunnuntaina. Ja kävin tuossa hakemassa, kun ehdotettiin, että laitetaanko sauna päälle poikkeuksellisesti myös sunnuntaina, niin kävin laittamassa ja hakemassa tommosen. Tuommoisen taustalla näkyykin tämä varmentava osuus, joka eilenkin teki todella hyvää siitä yhdestä oluista. Koffin lime. Ja mä ajattelin, että yleensä kun aina kun vähän lupaillaan jotain, niin sitä ei välttämättä olekaan niin paljon. Limellä raikastettu lager, sunshine lager. Ja tänään on aurinko paistanut ja ollut oikein mukava pakkaspäivä. 10 asteeseen on noussut, 10 pakkasasteeseen lämpötila sieltä 20, niin siellä on jo huomattavasti mukavampi. Koff lime on korvaamaton lomafiiliksen käynnistäjä. Olet sitten pahtavassa kuumuudessa merenrannalla päämäärättömän pitkillä lounailla kavereiden kanssa tai joutilaana kotisohvalla. Korkkaat pullon ja aloitat loman. No sitä en aloita. Tämä limellä raikastettu olut on kunnianosoitus pidennetylle viikonlopulle, kesäfestareille, aavistuksen liian kylmälle merivedelle, taskuun pakatulle sadeviitalle ja päivän tai kuukauden kestäville seikkailulle. Koff lime luo loman, oli lomaa tai ei. No selvä, tämä on siis tämän päivän seikkailun juo. Koff tylsyyttä vastaan. Vesi ohramalla sohra, humala, luontainen aromi. Pistetään sitten auki ja yräytetään maista. Siellä on Sineprikoffin hevoset ja näin. No, otetaan tuosta sitten. Lime maistuu. Kyllähän se maistuu. Melko sen vähän toki, mutta maistuu. Joo, siellä on patja poiketta ja Avengers Infinity War, vai mikä se nyt onkaan se taulu tuolla. Tää on hyvä, koillaan pistää pikkasen tätä. Mulla on nyt vähän tämmönen nopea ratkaisu tää kuvapaikka, niin mut hyvä, että vaihtelu sillekin. Pistetään tuonne. Noin. Pikku tämmönen huljauttelu. Ja katsotaan sitten, tekikö se tälle jotain. Hassu, että tästä se teki vähän tunkkasemaa ehkä. Ei mitenkään huonos mennyt, mutta pikkasen sitruuna, kun tuo lime oli tuossa aika kiva, niin tuo sitruuna nyt sittenkin vähän tunkkasemmasta. Loritetaan siinä vähän lisää joukkoa ja tuolla se näkyy, kun se uppoo tuonne sekaan. No nyt se on. Nyt on hyvä. Nyt on oikeasti semmoinen, mikä tän olisi tullut heti sen korkkaamisen jälkeen maistuu. Tietysti jos limeä luvataan, niin ei voi sitruuna maistua sinne päin. Oikein hyvä. Kyllä mä kuumana kesäpäivänä tämmösen tinttasin aika mielelläni naamaa. Oli lomaa tai ei. Päivän seikkailu, mitä tää lupas? Saa nähdä, mihin päättyy tämän päivän seikkailu. Päivän tai kuukauden kestävällä seikkailulla. No katsotaan. Joo. 5/5. Tämän kanssa. Muuta semmonen hyvä 4/5. Tätä tarvittiin aika reippaasti, että saatiin sit noin hyvä. Tosi hyvä, toimis ripsien kanssa. No, ei kai siihen sitten mitään, kun kainalakarvat piiloo ja hyvää sunnuntai jatkoa. Moro!